Terve! Tämän burran eli aasin nimi on Luna ja se tarkoittaa kuuta. Hänen isäntänsä on Francis ja me olemme matkalla Cervera de los Montesin kylään. Siellä asuu suomalainen kuvataiteilija Riiko Sakkinen. Riiko on aina rakastanut Espanjaa, että se on tällainen että jos transseksuaali kokee olevansa väärässä ruumiissa, niin sitten Riiko on tällainen transnationaali, eli se kokee olevansa väärässä kansalaisuudessa. Se jotenkin siitä Espanjasta vaan piti niin paljon, että se ajatteli, että jos se on niin kuin pikkasenkin sitä, mitä Almodovarin elokuvissa on, niin hän haluaa sinne. Täällä asuu kylän suojeluspyhimys San Roque. Hänen patsastaan itse asiassa säilytetään tuolla ja otetaan esiin aina kun juhlitaan. Cervera de los Montes on pieni 400 ihmisen piktoreski espanjalaiskylä, missä on kirkko keskellä ja siellä on kapeita katuja ja se näyttää just sellaiselta, mitä voisi vanhassa espanjalaisessa elokuvassa löytää. Hei, siellähän se onkin. Riikon kotiraitti Calle Noria. Se viittaa kuulemma vähän maailmanpyörään ja sehän sopii, kun Riiko on niin kansainvälinen tyyppi. Ne asuu tässä vanhassa kivitalossa, jonka seinät on varmaan 1,5 metriä paksut. Se on Makun eli Riikon vaimon iso vanhempien rakentama se talo ja ne on remontoinut sen. Hei, tervetuloa! Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Bienvenido. Löysit hyvin perille. Löysin hyvin perille ja tämmönen ikivanha pikku maalaistalo täältä kylän keskeltä löytyi. Täällä on tämmönen patio, sisäpiha myöskin. Joo, tässä kesällä melkein koko elämä tapahtuu tässä Niin patiolla. varmaan. Viehättävä paikka, tosi tälleen pittoreski, niin kuin sanotaan, mutta onko tää vanha paikka? No se mitä me tiedetään, että tämä on ollut vaimon suvun-hallussa ainakin 250 vuotta. Sen kauemmaksi ei voida niinku ihan varmasti sanoa, mutta musta on aina hauskaa ajatella, että tämä on muslimivallan aikaan rakennettu niinku älykästä muslimiarkkitehtuuria, arabiarkkitehtuuria. Mitä kaikkea täältä löytyy sisältä? No tosta siis pääsee meille kotiin. Joo. Ja sitten tuolla on mun studio tuolla yläkerrassa. Joo. Ja sitten täällä on näitä muita tiloja, jossa aikaisemmin tuolla oli eläimiä. Siellä on nyt jotain niin kuin lämmityssysteemit ja pesukoneet ja sellaista. Tuolla oli bodega, jossa tehtiin viiniä. Aha, mäkin olen vielä muutama vuosi sitten mäkin olin vielä mukana tekemässä viiniä siellä. Ja sitten keittiö oli täällä ulkona ja sitten tässä oli myös jotain eläimiä. Ja sitten meillä on tullut myös kaivo, josta ennen juotiin vettä, että nykyään me käytetään sitä näiden kasvien kasteluun. Ja tuolla on tämmöinen moderni pyykkikone nähtävästi. Että... no se on nykyään mun tyttären käytössä, että se kylpee siinä. Ennempästi hinkattiin pyykit siinä. Saisiko tuonne sisälle kurkistaa? Joo, totta kai. Kiva. Mennään. Kiitos. Niin Riiko, vuonna 2003 sun elämässä tapahtui aikamoinen muutos, kun päätit muuttaa ihan pysyvästi tämmöiseen pieneen, idylliseen espanjalaiskylään. Mitä tapahtui silloin? No tää oli Maku mun vaimon idea. No tai me ei ollut silloin vielä menty naimisiin, mutta se teki mulle selväksi. Mä asuin silloin väliaikaisesti Brysselissä ja Maku asui New Yorkissa. Ja me oli vähän niin kuin suhde katkolla. Ja sitten Maku soitti mulle sinne Brysseliin ja sanoi, että se on nyt päättänyt, että se muuttaa takaisin kotikylää ja aikoo remontoida isovanhempiensa vanhan talon ja hankkii lapsia, että lähdetkö mukaan. Eli siinä oli vaan niin kuin, otat tämän koko jutun tai sitten adios. Mutta sitä ennen sä olit valmistunut taiteilijaksi. Mikä sai sut ryhtymään taiteilemaan? No mulla ei ole tähän taiteilijahommaan ehkä sellaista niin ihan tavallista taustaa, että mä mietin niin monia kollegoita, jotka on ollut sellaisia, niin kuin, oli lapsena sellaisia, että ne osasi piirtää ja piirsi hirveästi. Ja mäkin varmasti sitä tein, mutta mulla ei ole koskaan ollut mitään erityisiä lahjoja piirtämiseen tai maalaamiseen. Eli mä oikeastaan kiinnostuin taiteesta niin kuin enemmän niin kuin näiden sisällöllisten juttujen kanssa. Et joskus niin kuin lukioaikana mä tajusin, että taide on niin kuin sellainen alue maailmassa, missä voi tehdä ihan mitä tahansa. Ja jossa voi myös sanoa mitä tahansa, ja jossa voi niin kuin sanoa asioita tosi vapaalla tavalla. Eli taiteilija voi jotenkin reagoida maailmassa tapahtuviin asioihin ilman, että tarvitsee kantaa niistä niin kuin aina vastuuta.
Et taiteilijana niin kuin saa valehdella ja saa olla itsensä kanssa eri mieltä, ei tarvitse koskaan seisoa sanojensa takana. Voiko muuttaa myöskin mielipidettä? Voi muuttaa vaikka niin kuin joka päivä mielipidettä. Mutta kuka oikein on kuvataiteilija Riiko Sakkinen? Hän syntyi ja sai karjalaisen nimensä Helsingin Ullanlinnassa syyskesällä 1976. Koulunsa Riiko aloitti Helsingin Tehtaankadulla ja on kuvailut jo tuolloin olleensa luokassaan jonkinlainen nuori vallankumouksellinen. Ennen taideopintoja Riiko ehti työskennellä niin R-kioskissa kuin pellenäkin. Ovet Kuvataideakatemiaan avautuivat 3. yrittämällä vuonna 1997. Tavallaan meillä oli ehkä vähän molemminpuolinen, no ei nyt vihasuhde, mutta ei niin sanotusti oltu ihan hirveästi innoissamme toisestaan siellä Kuvataideakatemian ekan vuosikurssilla. Se oli vähän sellainen rasittava, nariseva stadilainen ja mä yritin sitten olla jotain muuta kai. Tätä nykyä Sakkisen töitä on ollut esillä lukuisissa merkittävissä näyttelyissä ja taidemuseoissa yli 20 maassa. Riiko silleen, se on käsitetaiteilija niin kuin sanon varsinaisessa merkityksessä, että sille tulee idea ja ei sillä ole mitään väliä, minkälainen se idea on, jos ei se ole maalausta, jos ei se ole veistosta. Se voi olla siis ihan mitä tahansa ja sitten se vaan valitsee sille parhaan tekniikan toteuttaa. Eli ajatus, se voi olla vaikka ravintola, se voi olla vaikka joku kaupallinen tuote, se voi olla ihan mitä tahansa. Että siinä käsitteellisessä ajattelussa Riika on niin kuin ihan kuningas ja maailman paras. Ja sitten mulla on vielä sellainen idea, että joku ravintola voisi niinku vielä myydä jotain niinku spesiaaliannosta niin, että se tulisi tällä lautasella ja sitten saisi ottaa mukaan, että siinä olisi niinku samalla ruoka. Ja... Päivä Espanjan maaseudulla oli päässyt alkuun ja oli aika lähteä Riikon kanssa vajaan 10 kilometrin päässä sijaitsevaan Talavera de la Reinan kaupunkiin. Riikolla oli asiaa paikalliseen keramiikkapajaan. Syntyisiköhän sielläkin taidetta? No, jokaisessa kylässähän on plaza, jossa on sitten yleensä just kirkko ja toi kunnantalo ja siinä sitten on kaikki järjestetään kylän juhlat. Ja... No, tämän nimi on Plaza Generalissimo Francisco Franco. Eli täällä on nyt ollut 30 vuotta demokratiaa, mutta lait silloin kun ne sitten säädetään tai vallat vaihtuu tuolla Madridissa, niin ei tänne syvää Espanjaa ei ihan nopeasti tule. Si yo fuera Maradona, viviría como él. Si yo fuera Maradona, frente a cualquier portería. Si yo fuera Maradona, nunca me equivocaría. Si yo fuera Maradona, perdido en cualquier lugar. La vida es una tómbola, de noche y de día. Nyt mennään tuommoiseen keramiikkapajaan, mistä tosi perinteistä keramiikkaa tehdään, mistä Talavera on kuuluisa. Tai en ole mitenkään opetellut itse tekemään keramiikkaa tai muuta. Eli mä käytän ihan professionaalien palveluita ja tää lautani on sellainen, että siinä on perinteinen koristelu, mutta sit mä oon laittanut siihen niinku oman tyylisiä tekstejä käytämässä lautassa. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Te acuerdas que hicimos unos platos así hace algún tiempo? Sí. Pues ahora entonces necesito uno más y no sé, es luego posible que necesite más iguales. Vale. Una serie más grande, pero empezamos con uno. Joo, mä oon tehnyt näitä tämmöisiä lautasia isommankin sarjan, siitä on muutama vuosi. Ja nyt mä haluan, mä tilaan nyt yhden niin kuin näytteen, mutta haluan, mä teen niin kuin isomman sarjan. Ja mä oon käyttää siihen slogania, joka on kirjoittakaa joulupukille ja pyytäkää vapautta. Okei. Tämä vapaus, jota kaikki myy meille, jokainen puolue, jokainen yhteiskuntajärjestelmä, jokainen tuote, kaikkeen meille myydään vapautta. Että se on niin kuin, sellainen käsite, joka on niin kuin aika hämärä, että mitä sillä sit oikeastaan tarkoitetaan. Ja että mistä sitä vapautta niin kuin saadaan? Onko se jotain, mitä pitää ihmisen itse hankkia vai onko se joku muu, joka ikään kuin vapauttaa sut? Niin mun ajatus oli, että tavallaan eikö se ole sitä voi joulupukiltakin pyytää. Täällä on kartta, että mihin kaikkiin tästä pajasta lähtee niitä. Mahtavaa. Mutta jopa Afrikkaan hei meni. Suomeen, täällä on Helsinkikin hei. ¿Cómo en Rusia no hay nada? Canadá, no. Rusia, Nada en Moscú. No. Oho, Venäjä on vielä vallottamatta. Mennään katsomaan, missä niitä maalataan. Joo.
Näitä ei ole vielä siis lasitettu. Niin. Niiden pitää nyt kuivua rauhassa ja ne pitää viedä seuraavaksi aurinkoon kuivumaan. Ja sitten kun ne on kuivunut, sitten ne laitetaan tonne 1100 grados centígrados. 1100 astetta. Tää on ilmeisesti polttamaton, sen kuulee tästä äänestä. Ja tää, mä luulen, että on taas... Tää on poltettu, joo. Soi ihan eri lailla. Cuece con gasoil. Kaasulla. Ei kun tuolla gasol dieselillä. Ai dieselillä? No täällä muuta tuoksuukin vähän. No huele mucho. Kyllä mä itekin maalaan, mutta joitain juttuja on kiva vähän niin ulkoistaa ammattilaisille, jotka ihan oikeasti osaa tehdä asioita. Ehdottomasti siinähän on myöskin se käsitteellinen juttu, niin. että taideteollisuus niin kuin kohtaa tämän käsitetaiteen. Ja kuitenkin niitä, mitä mä just sanoin sulle siitä, että tavallaan se omituisi, että mä käsittelen aiheita, jotka on enemmän niin kuin New Yorkia ja Beijingia ja tällaisia paikkoja, ja mä asun täällä maalla, niin, niin kuin jotain juttuja ikään kuin löytää, että miten niin kuin hyödyntää tätä niin kuin lokaalia täältä. Totta kai, ja tuohan se siis jonkun näkökulman lisää. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Lounasaika on täällä yksi päivän tärkeimmistä hetkistä. Sen kanssa ei perinteisissä espanjalaispaikoissa ole leikkimistä. Riiko halusi tutustuttaa minut kantapaikkaansa, Havin baariin, jossa on tullut vietettyä monet arjet ja juhlat. Se on pistoa ja siinä on paistettuja munia päällä, tosi tyypillistä. Ja tässä on sitten sisäfilettä ja paistettua paprikaa ja kesäkurpitsaa. Aivan. Sano vielä pistoa. Pisto, joo, se on siis vihanneksista tosi pitkään niin kuin, paistettu ne vihannekset tuppurasvassa niin kuin yksi kerrallaan. Tällainen alkuruoka. Ja sitten tai siinä välissä. Usein just tällä niin kuin illalla tai päivällä ihan oikeastaan milloin vaan. Ja se voi tarjota ilman munia, mutta munien kanssa se on tosi tyypillinen. Aika tuhdin näköiset annokset ja aika tolleen niinku rustiikkista ja aidon näköistä. Me ollaan siis El Albero -nimisessä paikassa. Joo, mutta Havin baariksi. Ei kukaan sano tätä Alberoksi, ei kukaan tiedä tämän nimeä. Kaikki sanoo vaan tätä Havin baariksi, hänen mukaansa. Havi on tää omistaja. Aivan. Niin, mä oon kuullut semmoisen asian, että teillä kotona ei paljon syödä voileipeä tai hampurilaisia välipaloiksi, vaan ruoka-ajat pitää ja sitten kun syödään, niin syödään kunnolla. Onko se näin? Mä tykkään siitä Espanjasta, että kaikki syö samaan aikaan. Joku sellainen niinku... Siinä on jotain ehkä tosi porvarillista ja sellaista, että niin kaikki ihmiset elää samalla lailla ja tekee samat asiat samoihin aikoihin, mutta se tekee myös elämän hirveän helpoksi. Aina tietää, kun joku tulee kylään, että tuleeko se aperitiiville, tuleeko se syömään vai tuleeko se kahville. Ei tarvitse ikinä niin kysellä, että ootko syönyt jo. Et sen tietää ihan vaan kelloa katsomalla, että onko vieras syönyt. Sä oot kiinnostunut ruoasta ja teet sitä. Mitäs sitten, jos jonain päivänä perustettaisiin ravintola Riiko Sakkinen? Se on siis mun ihan oikea unelma. No kerro, niin, millä tavalla? Oikeesti, no mun unelma on tietenkin olla kuuluisa taiteilija, mutta jos mä saan puhua just näistä ihan oikeista unelmista, niin mä oon tajunnut, että mä oon väärällä alalla kokonaan. Mä haluaisin olla kokki. Ja en mä tietenkään enää ajattele sitä, että menisin kokkikouluun ja oppisin pilkkoa oikealta tavalla vihanneksiin ja oppisin kaikki niinku tekniikat, vaan mä niinku kiinnostaa niinku käsitteellinen ruoanlaitto. Mä oon analysoinut vaikka niinku espanjalaista niinku molekyylikeittiötä, jota juhlitaan niinku kaikkialla tosi paljon. Ja ikään kuin aina fiilistellään niitä mielettömiä laboratoriotekniikoita, mitä käytetään. Mutta mä oon päätynyt jotenkin siihen lopputulokseen, että kysymys onkin kontekstin vaihdosta. Eli mikä taas taiteessa on niinku hirmu normaali juttu, että otetaan jotain yhdestä paikasta ja viedään se niin erilaiseen yhteyteen, että se tuntuukin joltain aivan toiselta. Et niinku, ruoka on kuitenkin kaikkein tärkeintä, mitä maailmassa on. Sitä on niin kuin mahdoton välttää. Ruoka on kaikkialla. Kukaan ei voi olla syömättä. Niin, melkein mistä tahansa voi luopua, mutta sit kuolee, jos ei syö. Eli ei ole olemassa mitään niin kuin tärkeämpää kuin ruoka. Ja nyt kun mä maistan tätä, palataan tähän lautaselle, niin onpas muuten hyvää lihaa oikeasti. Todella mahtavaa. Mehän ollaankin nyt tämmöisellä liha-alueella.